huomenta. Tänään ollaan Lahdessa. Saavuttiin just Messilä camping-alueelle. Tänään ajetaan Tiirismaan kunkku. Me ollaan naapurin Teemun pakettiautolla liikenteessä. 2 sähköpyörää kyydissä. Kumpikaan meistä ei ole käynyt Tiirismaalla koskaan ajelemassa. Sekä kisa että paikka on uusi. Mä oon muutenkin tosi varautuneen oloinen, kun tuntuu, että mä en oo päässyt pyörän selkään moneen viikkoon. Ja mulla on toi kevyt sähkö, mistä katsotaan riittääkö akku moneenko kierrokseen ja silleen, mutta eipä siinä. Ulkona on 10 astetta pakkasta. Aamulla oli lähties 17 ja vähän arvottiin, että katsotaan kuin käy. Mut eipä siinä, vedetään kamat päälle, käydään hakemaan GPS-chippi ja lähdetään ajamaan. 3 erikoiskoetta. Kokonaismatka siirtymät plus erikoiskokeet olisi 4,5 kilsaa suunnilleen per kierros. Ja eiköhän niitä ihan vähintään 3 settiä pitäisi jaksaa paukuttaa. Kokeillaan. Mennään kattoo. Kun GPS-laite oli noudettu kilpailun järjestäjältä, oli aika aloittaa kipuaminen Etelä-Suomen korkeimman mäen eli Tiirismaan huipulle. Lahden vieressä Hollolassa sijaitsevan laskettelukeskuksen metsiköistä löytyi Tiirismaan kunkun 3 erikoiskoetta. Kilpailuformaatti oli maastopyörä enduro. Ylös piti jokaisen kilpailijan jaksaa itse polkea, mutta vain alas ajettavilla reiteillä mitattiin aikaa. 3 eri reittiä sai ajaa niin monta kertaa kuin halusi, ja näistä kunkin reitin 2 parasta aikaa laskettiin mukaan kokonaisaikaan, jonka perusteella voittaja valittiin. Onko sulla Teemu takarenkaas ilmaa? Onko sulla takarenkaas ilmaa? Näyttää ihan tyhjältä. Hauskana yksityiskohtana siirtymien ja kisaratojen lisäksi oli spreillä lumeen merkitty myös hyvät paikat katsojille. Huipulle päästyämme muutama syvä henkäys ja ensimmäistä erikoiskoetta suorittamaan. Eilisen päivän 15 sentin lumisateesta huolimatta olivat kisareitit kaivettu hienosti esiin ja punainen spraymaali toimi ratanauhoina. Sen lisäksi, että spraymaali merkkasi tärkeitä kohtia radalla, se myös toimi kannustajana monessa paikassa. Noniin. Jeesus, hapottaa. Hapottaa. Vaikka ratojen pohjat kantoivat kuskeja pääosin hyvin, jatkuvana haasteena oli, että pienikin lipsahdus tampatun reitin ulkopuolelle tarkoitti, että eturengas haukkasi syvälle hankeen, välillä singoten kuskin tangon yli, kuten tässä. No niin, päivän ekat kaatumiset ja eka EK sepitettiin ja jarrut saatiin kiljumaan kun käytiin. Ei onneksi sattunut mitään, jarrukahva vähän väänti ja
jotain tommoista pientä. Sitten EK2, joka lukuisten sortuneiden ja kuluneiden reitin reunojen kerran osoittautui ehkä päivän haastavimmaksi radaksi. Ja kyllä, vaikka GoPro saa radan näyttämään tasamaalta, se oli jatkuvaa alamäkeä, paikoitellen jyrkkää ja muutamassa harvassa kohdassa myös jäistä. Okei. Okay. No, Soti. No niin, väliaika kahvia ja pullaa, ei kun siis kevyemmät hanskat ja huurustumattomat lasit. Tai siis toiset goglet ja sit lisää. Vielä olisi puolet ajamatta niin sanotusti. Meikäläisellä Teemu sanoi, että ei tunnu missään. Se on painanut työmatkapyöräilyä sikana. Mä en oo pyöräily moneen viikkoon ja vitsi, ranteet kramppaa, pakarat kramppaa, mitä kaikkea. Mut ei auta. Hanaa vaan. Kisa eväänä on, kuten aina, vähän jollokse vauhtikarkkia. Hyvin toimii ja pysyy pehmeänä pakkasessa. Mä oon ihan valmis, mennään ajaa. EK3 oli yksi parhaita talviratoja, mitä olen ajanut. Se oli selvästi kilpailun pisin erikoiskoe, eikä sen jättäminen viimeiseksi radaksi ollut ainakaan itselleni hyvä idea. Sillä lopun teräviin kulmiin mennessä reidet huusivat hoosiannaa. 4 treenit tällä viikolla eivät varmasti helpottaneet tilannetta.
Erityisen motivoivaahan on aina kaatua pitkällä radalla vain muutama metri ennen maaliviivaa. Toisaalta jos pitää valita kisat, joissa vetää useat tangon yli kaatumiset, niin nämä talvikisat sopivat siihen mukavasti. Vittu. Lipat. Nonni, se olisi Tiirismaan kunkku taputeltu meidän osalta. Täytyy sanoa, että olipa törkeä siistiä. Hyvin tehtyjä hauskoja reittejä, jotka kyllä aika vauhdilla tuhoutuu tolla porukalla, kun paukutetaan sieltä. Että aikoja ei vielä tiedetä, koska virallisesti ajoaikaa olisi vielä 2 tuntia jäljellä, mutta on aika selvää, että ajat ei parane, kun radat räjähtää vaan enemmän. Niin me todettiin, että meikäläisellä ainakaan reidet riitä enää painaa enempää, joten sori vaan mun PT:lle, mutta me lähdetään etsimään burgeria, eiks niin Teemu? Joo, kyllä. Oliko sulla hauskaa? Oli. Hyvä seurasta ja kiitoksia kaikille, jotka on ollut aktiivisesti tuolla ratoja lapioimassa ja tätä hommaa järkkäämässä. Hyvä juttu. Katsojat, pistäkää vielä peukku videolle ja me nähdään taas ensi kerralla.